Okei, eli mun oli ihan pakko nyt kuvata uusi video tähän heti perään. Nimittäin mä haluan kiittää mautonta herrasmiestä näin videon välitykselläkin. Siis ajatelkaa nyt, kaveri, jolla on yli 50 000 tilaajaa, tulee antamaan mun uusimmalle videolle positiivista kommenttia. Eikä siinä vielä mitään, mutta kun siellä kommentin lopussa luki vielä, että kanava meni tilaukseen. Siis mitä helvettiä mä oon tehnyt muka? Siis mitenkä mä voin saada yli 50 000 tilaajan kanavalta kautta henkilöltä positiivista palautetta? Ja vielä, että se menee tilaamaan mun kanavan. Ja vielä jopa semmonen henkilö, jonka videoita mä oon itse kattonut ja dikkaillut tässä nytte jonkun aikaa. Ja niinku siis, tää on niinku jotain aivan uskomatonta. Mä en voi vieläkään käsittää tätä. Siis mun unelmien täyttymys ollut tämä, oikeastaan tää loppuviikko. Loppukautta alkuviikko, että ensiksi oliko se nyt sitten lauantai ja sunnuntain välisenä yönä, vaikka koska mä sain positiivista kommenttia kautta palautetta Instagramissa Nova-pelivideoilta siitä, että se kehu, että tehdään hyvää työtä, että on kattonut mun videoita muutaman. No ei niitä kyllä paljon olekaan, tää on yhteensä 8, mutta joka tapauksessa, siis mitä helvettiä, ajatelkaa nyt ihan oikeesti, siis mä oon kattonut Jesse ja Nikon videoita vaikka kuinka paljon, ja molemmat, ensiksi Niko eli Nova pelivideot tulee antamaan mulle positiivista palautetta ja neuvoja, mitenkä mä pystyisin tekemään kommenttivideon. Kun kysyin neuvoa, niin ystävällisesti yritti neuvoa. Ja sitten tulee vielä heti perään mauton herrasmies, eli Jesse tulee. Pamahus, kommentoi mun video, sanoi, että katso loppuun, anto vinkkejä, mitenkä saada kuvanlaatua paremmaksi. Ja vielä menee tilaamaan mun videon. Siis mulle olisi riittänyt jo pelkästään se, että nämä kaksi henkilöä kommentoi mulle jotain. Siis se on mulle jo jotain aivan uskomatonta. Mutta se, että mä saan tilaamaan tollasen. Siis ajatelkaa nyt, aikuisella miehellä tulee tippalinssiin, mutta tää on vaan yksinkertaisesti mulle niin helvetin tärkeetä. Se, että saa huomaa, että tekee edes jotain oikein. Vaikka mua ei kiinnosta sinänsä, kattooko näitä 1 vai 100 henkeä, vai kuinka paljon, koska tää on mulle itselle vähän niinku terapiaa. Mutta siis joka tapauksessa aivan älyttömän huikeeta ja siistiä ja kaikkea maan ja taivaan väliltä. Siis ajatelkaa nyt, toisella on, Novalla on yli 80 000 tilaajaa ja Mauttomallakin on yli 50 000 tilaajaa. Silti jätkät on edelleen jalat maassa ja kiinnittää huomiota jopa tämmöisiin pieniin säälittäviin kanaviin kuin meikäläinen. Ja niin kuin jaksaa vielä nähdä vaivaa kommentoimaan lähtee ja tällaista. Siis en mä olisi ikinä voinut uskoa, kun mä viikko sitten aloitin, että mä tuun saamaan viikon päästä mauttoman herrasmiehen tilaamaan mun kanavan. Ilman edes, että mä oon mitään ruinannut. Ainut, mitä oli nytkin tänään, laitoin Twitterissä mauttomalle viestäisi eilen, kommentoin sen uusimman videon kommentteja, tai kun siellä oli tosiaan niitä niin typeriä kommentteja,
niin siitä se pamauttaa, mut kun mä pistän uuden videon julkistan, niin se tulee ja tilaa mun kanavan. Siis kukaan ei voi käsittää, kuinka niinku huippua tää on mulle. Siis tää on niinku oikeastaan, vois sanoa, että mä oon taivaissa nytte. Siis mä oon fiilistellyt tossa noin ulkona röökillä. Ei niinku, ei pysty olemaan paikalla, siellä pyörin ympäri pihaa vittu, kun ei pysty vaan... Tunne on joku niin huikeen älytön. Siis, mä en pysty vieläkään käsittämään tätä asiaa. Siis suuri kiitos Jesselle, että se viitti tilata mun kanavan. Ja mä en halua ruinata keneltäkään yhtään mitään. Vittu, jos joku ei tykkää mun videosta, niin ei tarvitse tilata. Ja jos joku tykkää ja haluaa tilata, niin se tilaa sen sitten. En mä mene tonne noin ruinaamaan keneltäkään, että kattokaa, tilakkaa. En mä rupee laittamaan kellekään isoille tubettajille viestiä, pakkoviestejä, että kattokaa. Oon mä voinut laittaa niille viestiä, tai niinku, että tilakkaa mun kanava. Mä oon laittanutkin monellekin viestiä, että jos viittitte katsoa ja kommentoida niitä videoita, antaa parannusehdotuksia. Se on ainut, mitä mä oon pyytänyt näiltä. Eli siis tässäkin tapauksessa Mauton teki tämän ihan omasta vapaasta tahdostansa, tilas mun kanavan. Ja mun pitää vielä kerran sanoa, että Nikolla ja Jessellä tuntuu olevan jalat maassa edelleen. Siis jätkät tekee muutenkin niinku aivan älyttömän huikeita videoita. Näkee paljon enemmän vaivaa niihin kuin minä. Mulla se on suurin piirtein se, että mä kuvaan. Mä löin sen editointiohjelman läpi. Laitan vaan intromusiikin ja vähän päätösruutuja siihen niin. Siinä on kaikki, mitä mä mun videolle teen, mutta nämä jätkät vittu, ne näkee oikeasti vaivaa niiden videoiden eteen. Siis mä en voi vieläkään käsittää, että mulle on suotu tämmönen asia, kun että yksi lempitubettajista tilaa mun kanavan. Siis ja muutenkin edelliseen videoon viitaten, moni suomalainen tubettaja saisi ottaa näistä muutamasta, jotka mä mainittin tässä videolla, edellisellä videolla. Eli Mauton herrasmies, Nova-pelivideot, Alex Eklund ja Sotalukko, mitenkä kohdellaan katsojia? Vittu, sillä ei ole mitään väliä On, kuinka paljon sulla on tilaajia? Siis kyllähän nämä isot tubettajat, ne voi ehkä videolla sanoa, että kiitos kaikille, ketkä niinku kattovideon tai kautta tilannut kanavan. Mutta kun nämäkin oikeasti niinku, ja pitää jotakin miten kriittejä, mutta niinku Nova ja Mautonkin, niin ne pitää livejä vähän väliä. Missä ne juttelee ja tällaista. Ja niinku ne on niinku sellaisia jalat maassa tyyppejä tuntuu olevan. Ikinä en ole kumpaakaan henkilökohtaisesti tavannut, enkä tiedä tuunko ikinä tapaamaankaan, mutta edelleen näin videon välityksellä kiitos Jesse, kiitos todella paljon. Sä et tiedäkään, kuinka paljon tää mulle merkittee. Siis mun oli pakko nyt ottaa kamera ja avautua tässä näin. Mä en saa muuten nukuttua edes. Mä en saa minkäänlaista unta, pienintäkään mahdollisuutta nukkua, ellei mä tee tätä videoa.
vaikka mä laitoin kuinka vastasin sen kommenttiin tubessa, niin se ei ole sama asia mun mielestä. Mä haluan arvostaa joka ikistä mun tilaajaa. Oli se sitten minkä ikäinen tahansa. Ja mä tiedän, että muutama suurin osa saattaa mun tilaajista olla vanhoja tuttuja. Tiedän ainakin kolme, jotka on, yksi on jopa perhettä. Mutta niinku, se, että ei vaan löydy sanoja edelleenkään, kuinka älyttömän huikeeta tää on. Ja niinku, mä oon tyytyväinen jokaisesta tilaajasta, joka tilaa tämän kanavan. Tai on tilannut tähän mennessä kaikki 11 tilaajaa. Mutta mulle on edelleenkin ihan sama, tuleeko niitä ikinä yhtään enempää. Mä tuun jatkamaan ja julkaisemaan näitä videoita, storytimeja mun elämästä. Ja joskus voi tulla tällaisia avautumisvideoita, jos mua oikein rupeaa ärsyttämään joku asia jossakin vaiheessa. Ja tällaista. Mutta en mä niinku, mä en halua pakottaa ketään tilaamaan mun kanavaa edelleenkään. Ja siis mä yritän koko aika, kun mä seuraan noita tubettajia, niin mä yritän ottaa vinkkejä vähän sieltä sun täältä ja tällaista. Että mä saisin näistä videoista paljon parempia, mitä nämä on nytte. Ja oppisin editoimisen taidon. Ja muuta vastaavaa. Siis tää on itse asiassa niinku jo pikkusen niinku helpottanut mua. Mulla oli todella tuskallista aloittaa tämä homma. Ja niinku, siis mä oon vihannut aina esiintymistä. Mä en oo ikinä sietänyt olla esillä. Mutta nyt mä alan pääsemään siitä kammosta. Nää videoiden tekeminen on päivä päivältä helpompaa. Ja nyt mä saan vielä uutta nautintoa, että kun tommonen ihminen tulee ja tilaa mun kanavan. Mun on pakko toistella samoja asioita, koska mä oon vaan niin fiiliksissä tästä tilanteesta. Mä oon todella fiiliksissä. Mä veikkaan, että mä en tänä yönä nuku. Siis tää on mulle jotakin, niinku, kuka muu olisi näin onnessaan 11 tilaajasta? Ei kukaan. Siis moni on tyytyväinen tilanteeseen, kun niillä on joku 100 tilaajaa. Tai meikäläinen on tyytyväinen joka ikisestä tilaajasta, vaikka niitä olisi vittu vain yksi. Mutta se, että joku viittii kattoo mun paskoja videoita, niin se on mulle jotain aivan uskomatonta. Ja siis, niinku, mä pyrin vastaamaan joka ikiseen kommenttiin, mitä mulle laitetaan jossakin päin. YouTubessa, Twitterissä, Snapissa, Instagramissa ja tällä lailla. Varsinkin nyt, kun teitä tilaajia on paljon vähemmän, niin mulla on hyvin aikaa. Ja kommentteja, kun ei ole tullut, että laittakaa ihmeessä niitä kommentteja. Vaikka joku random kattojakin siellä, niin katso ja tuumaa, että vittu, kun on paska video. Laita kommentti, että on paska video. Mä yritän oppia sitä tekemään paremman videon. Siis mä oon nyt niinku, mä suorastaan huudan tähän mikkiinkin tonne noin.
Mä en voi käsittää tätä. Mä oon niin fiiliksissä, että mun äänikin nousee. Onneksi täällä ei ole vittu naapureita valittamassa mistään. Ja sori, kun tulee kirosanoja, mutta mä en pysty nyt hillittämään itteeni. Vittu. Siis aivan uskomatonta. Siis ei monikaan ei pysty käsittämään tätä fiilistä, mikä mulla on nytte. Vielä kerran, Jesse, kiitos. Kiitos todella paljon. Mä arvostan jo pelkästään sun kommentteja. Mutta se, että sä menit tilaamaan mun kanavan, niin se on jotain vielä huikeampaa. Nyt mun on pakko lopettaa, että mä saan tän vielä ulos tälle yölle. Se on moi.